Heippa kaikki! Tervetuloa uuden Q&A-videon pariin. Tänään mä vähän ajattelin vastailla teidän lähettämiin kysymyksiin ja just niihin juttuihin, mitä te siellä haluatte tietää musta. Mä en varmaan tähän alkuun höpise mitään tän enempää, joten ei kai mitään muuta kuin mennään suoraan kysymyksiin. No niin, aloitamme tällaisella kevyellä ja erittäin mukavalla kysymyksellä. Jos saisit valita, hukkuisitko vai palaisitko elävältä? Mä en ihan hirveen mielelläni kumpaakaan noista valitsis mun kohtaloksi, mut jos nyt olisi ihan pakko, niin mä varmaan hukkuisin. Koska musta tuntuu, että palaminen niin kuin se sattuisi niin paljon, joten mä valitsen. Mä hukkuisin. Tässä välissä muuten voisin sanoa, että jos et sä oo vielä tilannut mun kanavaa ja tykkäät mun videoista, niin sä voit tehdä sen tuosta alhaalta painamalla tilausnappulaa. Mun tulee meinaa ihan just 120 000 tilaajaa täyteen, joten tilaa mun kanavaa. Pyyhkisikö vuoden ajan peppusi vessassakäynnin jälkeen nokkosen lehdillä vai hiekkapaperilla? Taas mun tekis mieli sanoa, että en kummallakaan. Eiks nokkosen lehdissä muuten siis se varsi ole se, mikä pistää? Ja ne lehdet on niinku sellaisia, että ne ei tee mitään. Mä valitsen nokkosen lehdet. Oletko ikinä pelännyt, että kuolet? Itse asiassa yhden kerran muistan. Siis silloin kun mä menisin ajaa mun mopoautolla peurakolarin, silloin mä niinku oikeasti ajattelin hetki aikaa, että nyt niinku astalavista maailma, mun elämä oli tässä. Mut ei ollut. Täällä ollaan vieläkin elossa ja hyvässä vedossa. Mikä on sun lempibiisi tällä hetkellä? Voi kuulkaas, minä näytän teille oikein. Ilman seksiä vai herkkuja? Mä rakastan herkkuja, mut mun mielestä seksi on myös hieno asia kahden ihmisen välillä. Kyllä mä varmasti olisin ilman herkkuja, en minä tiedä. Mikä sun mielipide on ollut uudesta OnePlus 5 puhelimesta? Eli siis tästä, mikä mulla on tällä hetkellä kädessäni. Mä oon tykännyt ihan super paljon. Tässä on tosi kivoja sellaisia ominaisuuksia, mitä just ite tietäks te niinku itse tarvitsee. Esimerkiksi ihan super hyvä akku. Tässä on myös ihan super hyvä kamera, mistä ootte kysellyt tosi paljon. Esimerkiksi tämä kuva ja tämä kuva on otettu täällä puhelimella, MP5/5. Huudellaanko sulle paljon kaduilla esim. Törkeyksiä? No ei oikeastaan. Ei ehkä mitään törkeyksiä, mutta siis välillä joku huutaa tyyliin jotain. Mutta ei oikeastaan mitään sellaista, minkä mä ainakaan niin kokisin silleen loukkaavana. Mikä on ollut sun hulluin hiustyyli? Mä en tiedä, onko tää hullu. Tää on kuitenkin silleen aika perus, tai tällaisia näkee tosi monilla, kun esimerkiksi just kävelee jossain kaupungilla. Mut siis mä oon ollut kalju. Vuonna 2015 kesällä olin hetki aikaa kalju. Ootko ikinä seurustellut tytön kanssa? Olen. Minä seurustelin tytön kanssa about 3 viikkoa. 7. luokalla yläasteella. Se oli hieno suhde. En vaihtaisi niinku sekuntiakaan. Mikä on nolointa, mitä sulle on tapahtunut? Mä oon varmaan sanonut tän itse asiassa jollain videolla, mutta mä luulen, että se on se, kun mä menin yläasteella vessaan. Meillä oli semmosia NS-transvessoja, mihin pääsi niinku tytöt ja pojat vessaan. Tai niinku siis se oli semmonen yksi koppi ja siellä sai käydä molemmat. Äiti, mä kuvaan video. Niin, siis siellä sai käydä molemmat pissalla ja kakalla. Ja kerran kun olin siellä toimittamassa toimenpiteitä, niin joku lukiolainen, itse asiassa yksi lukiolainen ihan helkkarin komea poika avaa sen oven ja mä oon siellä silleen, terve, se oli tosi noloa. Mitä nyt mulle laitat tällä viestiä? Tuutko Tubeconiin ja mikä sun mielipide on siitä? Mä tuun ehdottomasti Tubeconiin, mä en keksi yhtä ainuttakaan hyvää syytä, minkä takia mä en tulisi sinne. Ja no, ei kai siinä mitään, mulla on siellä myös meet and greet. Jutellaan siitä vähän vähemmän lisää, mut nyt jatkaa. Jos saisit päättää, minkä värisiä poliisin uniformut olisi, niin minkä värisiä ne olisivat? Ne olis vaaleanpunaisia, koska mä haluaisin nähdä, kun sellaiset niinku järeän oloiset naiset ja miehet tuolla meidän maatamme pitävät järjestyksessä vaaleanpunaiset uniformut päällä. Se olisi mun mielestä niin siistiä. Oletko ikinä valehdellut YouTubeen? En tietenkään. Koska viimeksi pussasit jotain? Salee viime yönä, kun olin menossa nukkumaan mun tyynyä. Niinku silleen, voit sä olla poikaystävää? Mä pussasin viimeksi oikeesti viime viikon lauantaina. Mitä mieltä olet itse tyydyttämisestä ja oletko koskaan itse tehnyt sitä? Olen itse kyllä itse tyydyttänyt. Pidän sitä normaalina asiana ja se on aivan ok. Että joskus jos on semmonen olo, niin kuule. Ihan siitä vaan kuule, tiedätkö? Tai että
ole hyvä, tee se, kaikki ok, kyllä, seuraava, next. Viimeisimpänä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä kysymyksenä on, että millainen on sun unelmien poikaystävä? Mukava, ihana ja komea ja hauska ja huumoritöydä tykkää musta ja mä tykkään siitä ja meillä on kiva yhdessä ja tehdään kaikkea kivaa. Mulla on yksi semmonen niinku mies, semmonen niinku fantasia tai semmonen niinku, kenet voisi ottaa, hän on tässä. Tässä oli kaikki Q&A-kysymykset tällä kertaa. Mä todella toivon, että sä siellä tykkäsit tästä videosta. Jos tykkäsit, paina peukut ylös, tilaa tää kanava ja ota mun somet haltuun. Ja no, eikä tässä mitään muuta. Nähdään me seuraavassa videossa. Moikka!